Mulla oli harrastuksena tommoset vanhat videopelit ja konsolit, mitä mä pelasin ja keräilin itselleni, että semmoset pelit, mitä mä olin lapsuudessa pelannut ja semmoset pelit, mitä mulla lapsuudessa jäi pelaamatta ja mä halusin niitä saada itselleni, hankin niitä sitten isosti koko ajan ja jossain vaiheessa huomasin, että niitä alkoi kertymään aika paljon ylimääräisiä ja kävin myymään sitten tuplakappaleet pois ja huomasin sitten, että tässähän teki vähän itselleen pätäkkää. Vuosi oli silloin 2012. Mulla oli mahdollisuus valita valinnaisena aineena vuosiyrittäjänä kurssia. Mä lähdin oikeastaan sen takia, että mulla oli selkeä visio, että mitä mä voisin toteuttaa näiden vanhojen videopelien kautta. Ja sitten mä oikeastaan halusin lähteä kokeilemaan omia siipiä, että toteuttaa niitä asioita, mitä mä opin koulussa kahden vuoden aikana, mitä mä opiskelin. Tai vuoden aikana, mitä olin käynyt kouluun silloin, niin halusin lähteä toteuttaa käytännössä ja vähän tiivistää sitä omaa osaamista tekemällä oppien. Ennen kaikkea mä koen sitä, että mä oon tietysti menestynyt siinä mielessä, että mä oon kehittänyt itteeni tosi paljon ja mä oon tietysti omalla tavalla ehkä vähän kasvanut ihmisenä tässä muutaman vuoden uralla samalla sitten verrattuna siihen, että mitä mä olisin mahdollisesti ollut siinä samalla. Että se on niin kuin itselleni ollut isoin menestyksen mittari ja mä koen, että nyt kun tietysti ikää on 21 vuotta, niin mä pystyn itteeni toteuttamaan jatkossakin enemmän ja pystyn, mulla on niin kuin hyvät lähtökohdat tavallaan menestyä, mitä ikinä mä tunkaan tekemään tulevaisuudessa. Mun mielestä Suomessa niin kuin ilmapiiri tällä hetkellä on tosi hyvä yrittäjyyden osalta. Ehkä sen takia myös, että tilanne on aika huono maailmassa, jos voisi näin sanoa, että yrittäjiä koko ajan tarvitaan lisää ja työpaikkojen saaminen on koko ajan hankalampaa, niin mä uskon, että monet myös haluaa ja enemmän koko ajan kannustetaan työllistämään itse itseään, mikä mun mielestä on tosi hieno juttu. Mä en itse ole kokenut, että millään tavalla olisi semmoista väheksyvää tai halveksuvaa, että päinvastoin kaikki on ollut niin kuin kannustavaa siihen suuntaan, että kaikki tietää sen, että jos joku tekee jotain siistiä juttua, niin sehän on hieno juttu. Jos niitä huonoja päiviä on, niin ne on hetkittäisiä ja tietysti huonoista päivistäkin siinkin voi olla ulkoinen tekijä, niin koittaa ottaa opikseen niistä asioista, mitkä mahdollisesti tekee sen huonon päivän, niin siinä sitten koko ajan kehittyy myös itse henkilönä sekä myös business saattaa kehittyä siinä samalla. Kaikkien olisi hyvä omata semmoinen asenne tavallaan, että tehdään asioita yrittäjähenkisesti. Miten se mun mielestä lähinnä meinaa on sitä, että otetaan vastuuta omasta tekemisestä, halutaan kehittyä tai kehittää omaa tekemistä tai omaa itseään. Mun mielestä yrittäjähenkisen asenteeseen kuuluu tosi vahvasti tiimityöskentely, joka mun mielestä on kuuluisi kaikilla olla, eli pystytään tekemään tiimeissä töitä ja erilaisten ihmisten, erilaisten asioiden kanssa töitä. Semmoinen itsensä haastaminen, että halutaan kehittyä, on yksi osa sitä asennetta. Sekä tietysti semmoinen, että halutaan mennä eteenpäin koko ajan, että mitä ikinä tehdäänkään, on se sitten työelämässä, koulussa tai liiketoiminnassa, niin kuitenkin koko ajan halutaan kehittyä siinä, mitä tehdään, niin mun mielestä noi tiivistää aika hyvin sen asenteen, mitä se mulle itselle meinaa ja mitä mä toivoisin näkeväni enemmän myös tämän päivän Suomessa ja maailmassa, että varmasti tommosilla asenteilla niin pystyttäisiin tehdä tästä maailmasta ei pelkästään liiketoiminnan kautta, vaan myös niin kuin kouluelämän sekä työelämän kautta
paljon niin kuin parempi paikka. Toivon, että ennen kuin täytä 30, niin mä työllistäisin 100 ihmistä. Et sille ei ole tavallaan väliä, että onko ne yhdessä yrityksessä vai 100 eri yrityksessä, mutta pääasia on se, että olisi niin kuin, pystyisi luomaan niitä työpaikkoja samalla. Mä toivon myös, että mä pystyisin jollain tavalla myös innostamaan muita tekemään tai uskomaan itteensä ja tekemään omista unelmista totta, koska mä oon itse saanut tosi paljon kannustusta ja tukea. Ja innostunut tosi paljon muiden esimerkkistä, että mä toivon, että mä pystyisin olla jollain tavalla antaa takaisinpäin.